Näkyvyydeni oli unohtunut tuo päälle tuossa. Näin siis käy. Käy kun on tuota. Ei noudata omia ohjeita. No, kokeillaanpa uudestaan. Elikkä nyt olisi viimeiset sähköturvallisuuden tunti. Tänään ja koe on torstaina. Joo, voidaan tarkistaa webbikamerahoitustilousta. Toki. Joo, katsotaan sitten muistuttaa siinä vaiheessa. Ei pakko ole tietenkään alkaa nyt joka on, ja sen ennättää sitä. Tosta ainakin tsekaa tietenkin, jos nyt jos ei ole nyt mahdollista, niin kahtu sitten. Varallista vaan. Tuota. Ei sitten nyt kannata todeta liikaa panikoimaan. Tuossa oli ollut ohjeet, tämä oli jo. Aikaisemminkin ne kyllä tuossa. Katsotaan sitä uusia koetta sitten tuossa vaiheessa, että milloin pietti. Mutta ehkä sitä tässä nyt kannattaa. Nyt jos on kysyttävää, niin kysytään, mutta muussa tapauksessa ruvetaan kahtumaan kotitehtävät seuraavaksi. Elikkä nehän näkyy tuolla. En ala nyt näitä tässä kirjoittaa erikseen tuohon, kun on tällä nyt voi. Ratkaisut, jotka on nyt auennossa viiltä. Ei muista ottaa niitä kysymyksiä. 18. Taajuus 15 kHz, tehollisarvo 5 volttia. Määriteltävä huippuarvo ja jaksantuus. Huippuarvo on tuohon kuvaan merkittykin, se on tuo U-hattu. Vähän pienellä näkyy tuossa kuvassa edelleen. Tehollisarvo on huippuarvo jaettuna 4:2, että jos sinusta on annettu tehollisarvo, niin se täytyy kertoa 4:2. Noin 7.1. Taajuus 5 kHz, jakson aika, joka on sitten se pikoskope, muistaakseni käyt cycle time. Sitä, niin. Siis käänteisluku siitä, eli tuolla 0,0667 kertaa 10-3, eli 7 mikrosekuntia pyöristettynä. Sitten 19 määritettävä jakson pituus ja taajuus. Tässä on jaksoja 1 kappale, 2 kappale. 2 jaksoa on 200 nanosekuntia, silloin 1 jakso on 100 nanosekuntia. Ja siitä käänteislukun taajuus. Sitten tässä lähinnä uutena asiana on tuo DC-offsetti. Tässä tuoksi 10 volttia. Määritettävä taajuus, jakson pituus, amplitude DC-offset. Mikrofonin volyymia, ootapa hetkinen, minä kaivan täältä jostakin tuon. Tuolla on isommalla. Sitten se näkyy se jossa. Halo, halo, kuuluuko? Kuuluuko yhtään paremmin? Täytyy sä ruveta puhumaan vaan kovempaa sitten. Onko muut samaa mieltä, että se oli liian hiljainen? No, mä katson tuolla vielä tuota säätöjä. Semmoinen sitä saa sitä mikin. Joo, jos se nyt kuuluu, niin laittakaa volyymiä vola isommalle sieltä. Mun näin ainakaan nyt tuota
Joo, niin se ehkä nyt on sitten tekon säädöstäkin, jos se mulle kuuluu. Minä en keksinyt tähän, että miten minä saan sitä isommin. Mä ajattelin tuota taajuusjakson pituus amplitudi DC offset, eli tuota amplitudi. No se tässä nyt on vähän ehkä hankala nähdä, mutta vähän nyt menee selvästikin varmaan 11 ja 9, 11 ja 9 voltin välillä. Eli huipusta huippuun amplitudi on 2 volttia. Tuota, huippuarvo on 10-11 eli 1 voltti. Se oli se amplitudi. Jakson pituus on täysjakso on tuosta 0,2 millisekuntia. Käänteisluku sitä on jotakin 5 kHz. Tuo DC-offset, niin kuin sanottiin, se oli siis 10. Sitten näitä varmaan laskettiin silloin tunnilla. Sitten 28. Kuinka suuri kondensaattori mikrofaradina on kytkettävä 22 mikrofaradin kondensaattorin kanssa sarjaan. Sitten kytkennän kapasitanssi on 20 mikrofaradia. Jaa, mutta taas onnistunut hyvin tämä tehtävä kopiointi tänne kuin kaikki. 28 puuttuu kokonaan. No se pitää laskea. Tätä ei ole tämän näköinen. Suinkaan, missä mulla on PowerPointti. Tuossa on päässyt klipsatamaan semmonen vahinko tosiaan, että tuo puuttu tuo vastaus, mutta sehän se saahan. Ah, kun tätä on tää romua tänne saatavasti. Ah, on tuolta lähettä. 28. Eli sarjassa. C1. C2. Tiedetään kokonais 20 mikrofaradia. C1. 22 mikrofaradia. C2. Tuntematon. Tässä tulikin vähän vaikeampi laskutoimitus nyt, kun me joutan tuolta se jollekin konstilla nyt pyörittelemään ulos tuo C2, eli nyt se kauan kun kondensaattori summautui käänteislukuun, meidän pitää täältä tuo C2 nyt pyöräyttää ulos. Ja ensinhän täältä nyt sitten tehdään niin, että siirretään tuo C2 vasemmalle puolelle ja nuo muut oikealle puolelle, eli C2-1/C1. Eli nyt tämä tässähän nyt on tehty niin, että tämä C1 on heitetty suurusmerkin toiselle puolelle, jolloin se merkki vaihtuu, eli miinus. Ja sitten vaihdettu puolet. Samoin oikeat puolet. No nythän tässä tietenkin voisi ottaa nuo arvot niin helpommalla päässä. Tässä tarvii oikeastaan, mutta otetaanpa nyt tuo lavennushomma. Eli tämä nyt jos yleinen ratkaisuhan tähän menee näin, että kun meidän täytyy laventaa nimittäjän sama luku. Eli tässä tapauksessa meillä pitää tänne nimittäjän saada semmoinen termi, jossa on tuo C-kok kertaa C1. Eli miten se sen saadaan? Tämä ensimmäinen termi, mehän voidaan tämmöinen suhde, niin lisätä samaa lukuosoittajia ja nimittäjiä ilman, että se muuttuu miksikään. Eli tänne lisätään ensimmäisen termin osoittajan C1 ja nimittäjän C1. Jälkimmäisessä
Me voidaan... Sä et osoitteena nyt ihan tuu se koko. Jolloin tuo suhde ei muu miksikään. Silloin se saadaan. Se koko. Sitten yhdistetään nuo liittäjät. Saman viivan alle. Nyt meillä on tunnettuja nuo arvot. Tästä sitten otetaan vielä käänteisluku. C2. C3. Tai C1. C1 miinus C3. Arvot paikalleen 22 mikrofaradia. Kerta 20. Mikrofaradia 20. Sitten saadaan 220 mikrofaradia. Toki tuota nyt täytyy huomata, että ei tätä tarvii välttämättä ne monimutkaisesti ratkaista, vaan tännehän voi suoraan sijoittaa nuo arvot heti kättelyssä toinen tapa. Tai per C2 on per 20 radia 1 per 22 mikrofaradia. Lasketaan tuo ja sitten siitä tuloksesta käteisluku. Paljonko tuon sitä mahtaa olla? Missä mulla on oktave tuolla? Eli 1 per 20 miinus 6 miinus 1 alla 22 miinus 6 on tästä tuosta tuloksesta, eli tuo 1 per tuo ans, siitä tulee tuo 220 mikroasteja. Sitten lähinnä tuon ratkaisun sen takia, että joskus sen joutuu, jos ne ei ole niitä arvoja, ei tunneta sillä lailla ikävästi, niin joutuu sitä ratkaisemaan. Tällä hetkellä vasta mä välillä nyt. Noin, mitäs täällä oli seuraavaksi? 29. Joo. Kuinka suuri on 47 nanofaradin kondensaattorin reaktanssi 3 kHz taajuudella kilo omena? Facebookissa nyt tulee jotakin aivan käsittämättömiä kaveriehdotuksia. Ei mulla ole se päällä. Suoraan sanottuna ei edes käytä sitä, mutta on aina kuin ihan taas tulee noita ilmoituksia. Taajuus, kapasitanssi. Tuo pitäisi laskea tuo kapasitiivinen reaktanssi. Sijoitetaan arvot. Tässä ei ole muuta kuin arvot paikalleen. Tässähän ei ole muuta ongelmaa kuin... No siis kauthan tulee valmiina. Myös tähän, vaikka teillä onkin kaikki materiaalit käytössä, niin siinä on kaavat tehtyä paperissa silti vielä mukaan. Ja tuolta sitten ratkaistaan, niin saadaan noin 1,1 kiloohmia. Ja seuraavaksi oli 30. Kondensaattorin reaktanssi, tarkalleen kapasitiivinen reaktanssi, on 3,3 kiloohmia 5 kHz taajuudella. Kuinka suuri on se kapasitanssi nanofaradeina? Tuolla on annettu kapasitiivinen reaktanssi.
Tuolla muuten on nyt näkyy sen tehtävän 28 loppuosa, ei kannata ihmetellä. Tässä on nyt käynyt niinku minä kopuipaistanut jotakin pätkiä täältä, niin se on se tuolla lopussa siihen liittyen tuo, ei liity mihinkään tähän tehtävään. Tuossa on tämä tehtävä vastaus, mutta tulee sieltä 7 nanogradia. Tuolla on mennyt vielä vaiheita, eli kun me halutaan se C ratkaista, kerrotaan molemmat puolet C:llä. Siellä voidaan kertoa ja jakaa yhtälle molemmat puolet samalla luvulla. Ensin kerrotaan C:llä ja jaetaan X:llä, päädytään tähän kaavaan näin. Ja sieltähän saadaan taas, kun sijoitetaan arvot paikalleen, tuo lopputulos. Tämä ei liity tähän tehtävään mitenkään, vaan mulla on epäonnistunut kopipasta taas tuohon edelliseen tehtävään. Ja se on se tehtävä jäänyt tuon tämän alle. 33. Kuinka suuri on 10 mikrohenryn kean reaktanssi ohmeina 50 kW taajuudella? Nyt kaava on 2πfL, arvot vaan paikalleen, saadaan 3,14 henryä. Siinä olisi. Tuo, näitähän me ei tässä, no ei tullut tämän viikon, tänä vuonna ei tehtäviin, kun me ei vielä entitty noita käydä. Mutta eipä se nyt haittaa, että sillä näkyy. Katsotaan nyt sokoita.